No niin, morjesta taas. Tässä olisi taas yksi meikäläisen projektin esittelyvideo. Eli tämä on itse tehty sähköpyörä jokunen vuosi sitten. Ja tämä on viralliselta nimeltään moottorilla varustettu polkupyörä. Eli tämä eroaa tuosta sähköavusteisesta polkupyörästä siinä, että tässä on tehokkaampi moottori. 1000 wattin moottori ja tämä toimii myös peukalokaasulla ilman polkemista. Ja sen ollen tässä pitää olla myös liikennevakuutus. Liikennevakuutus ja se on nyt ollut itsellä noin 5-60 vuoteen. Tämä on niin kuin huomata saatta, niin tämä on niin kuin rakennettu Cafe Racer luukin pohjalta. Tämä on tankki- ja rungonmuotto ja ajoasento vähän siihen suuntaan. Ei tosin ihan tangon osalta ei ole ihan sitä Orkis Cafe Racer luukkia, mutta sen pohjalta suunniteltu. Ja tää tosiaan on runko tehty itse. Tein 3D-mallin tästä ensin, että sain nuo mittasuhteet ja muut oikein ja kohalle. Ja sitten ihan suorasta putkesta taivutin nuo rungon osat. Ja aluksi ostin aihioksi semmoisen Evillen Fatbikein, missä tuli nämä vantteet ja navat ja ohjallaakerointi ja tuo polinsetti ja vaihteisto ja jarrut. Ne niin kuin käytin siitä aihiopyörästä tähän ja loput on sitten niin kuin itse tehty. Nämä on käytetty nämä takahaarukan rauvat muokattuna siitä aihiosta. Tankki on kanssa itse tehty, siinä on alumiininen tämä ulkokehä ja vanerista on nämä kylet. Ja sitten tämä haikidukset on tehty noista Pilteman muovirasioiden semmoinen seinälevy, mihin ne tulee niin kuin näihin kiinni. Satula on meidän mökiltä joku taivaan vanha polkupyörä, siinä oli hyvän näköinen satula, siihen vaan uudet ompelleet käytiin suutarilla laittamassa ja se sopii tähän tyyliin oikein hyvin. No akku kotelo tuossa teräksestä tehty, siinä on 3 12 voltin keiliakkuja ja 4. akku on sitten täällä tankin sisällä tuon kontrollerin ja muiden sähköjen kanssa. Eli tämä on 48 volttinen. Ja 1000 watti on tuo tosiaan moottori. Tämä etuhaarukka on, se oli ihan aluksi sillä aihiopyörän omalla haarukalla, siinä ei ollut jousitusta. Tämä on itse suunniteltu ja laserleikkatusta alumiinista kasattu tämä etujousitus. Se on kohtuu jäykkä tämä, että se niinku joustaa tuosta koko paketti. Ohjaustanko on pappatunturin tangosta muokattu vahvasti. No niin kuin polkupyörän takajousi tuossa. Virtalukko. Ja saa valot päälle. Eli tässä on niin kuin IP:stä ostettu auton sumuvalot Angel Eyes. Tuolla huomiovalolla. Eli tuossa on niin kuin auton sumuvalot, niin se toimii kyllä aika mukavasti tälleen polkupyörällä ajelleen hämärässä. Ja tää on sitten fiilistelyvalo tämä. Takana on satulla alla kaksi pientä punaista lediä kanssa, että on myös takavalo. Tuossa on lattauspiste läpään alla. Tää laturi ei tullut tuossa moottorisarjan mukana, koska tuo akku on itse tehty, niin tämä on niin kuin kiinalaisen jonkun sähköskootterin akku. Tämä on niin kuin lyijyakulle tarkoitettu ja 48 volttia. Siihen on vaan vaihdettu tämä pää, mikä sitten sopii tuohon toisen pistokkeessa ja sitten europistoke toisen päähän. Tämä on niin kuin itse muokattu siitä. Ja tämä moottoripaketti ja kontrollerit ja nuo näytöt ja kaasuvivut, niin ne tuli niin kuin yhtenä sarjana. Se oli Green Cycleltä ostettu
ostettu setti aikoinaan. Tämä on tämä pinnotuskin niinku, tää on itse tehty, koska tämä vanne tuli siinä orkkisnavalla, niin tämä piti sitten pinnottaa erilaisilla pinnoilla tämä moottori tuohon. Aika hyvin sen sain keskitettyyn, pientä heittoa siinä on, mutta kotikonstein tein semmoisen jikin ja siinä sitten laitoin pinnat paikalle ja pulverimaalasin nuo mätsämän värejä. Vaihekeppi on tällä hetkellä tuommoinen 3D-tulostettu tyylikäs yritelmä, mutta siinä ei riitä jäykkyys, kun se on sen verran jäykkä tuo vaijeri. Se nyt on ollut isommalla vaihteella minulla viimeiset 3 vuotta ainakin. Sillä on ihan hyvä. Ainoa liikkeelle lähtö on kohtuu raskas, mutta muuten menee ihan hyvin. Ja alkaa pientä ajan patinaa olla tässä vaneerissa jo. Kaikki nämä vaijerit on ja sähköjohot, niin ne menee mulla täällä rungon sisällä piilossa. Tuolta tulee pois tuota takajarru ja tuo moottorin johtosarja ja vaihevaijeri menee tämän puolen rungossa sitten sisälle. Että on niinku mahdollisimman siisti lopputulos. Tuossa on ihan hauska nyt, siinä on Shimanon pakka. Vaihepakka, mutta mitä tässä tuli mukana, niin se oli Shimano, kun oli kiinalainen tuo pyörä, niin meni hetki ennen kuin edes tajusin, vaikka oli vierekkäin. Alun perin se pyörä tuli semmoisella nappularenkkalla, niin sitten tähän tyyliin vähän paremmin sopivaksi tämmöiset katurenkat, Boagit. On 80 milliä leveä. Tuosta jos katsottaa vähän näyttöä, näkyykö sitä, mitä on laitan valoon päälle. Miten auttako yhteen. Mutta on me tällä ajanut jo 1369,8 kilometriä. Kaikki, että kumminkin jonkun verran tullut jo liikuttua. Ja tuossa näkyy lämpötila tuolta kontrollerin läheltä. Ja sitten tässä näkyy nämä avustustasot, siinä on 5 tasoa. Eli tämä on niin kuin mitä se polkiessa, miten paljon se antaa tehoja. Ja käytännössä niin kuin ykkönenkin on vähän liian iso tuommoisella tasaisella, se melkein 20 meille haluaa mennä sillä. Sillä ja ylämäessä sitten 2 ja 3, mutta enpä paljon enempää ole tarvinnut käyttöä. Ja tässä on sitten tämä peukalokaasu, millä se lähtee liikkeelle, että ei tarvii niinku polkea välttämättä. Tuossa näkyy moottorin teho, sen hetkinen paljon se käyttää. Tuossa on akun jännite tällä hetkellä, se on vasta ladattu 52,6. Vaikka 48 voltia on niinku nimellinen, mutta ladattuna on vähän enemmän. Ja tuossa näkyy, mitä on suljetulla alueella otettu maksimit, eli ihan ei 45 jaksanut tasaisella mennä näillä akuilla. 25 se on mitä tällä niin kuin saa, tai mitä se saa niin kuin avustaa tuo sähkö. Tarkoitus olisi ehkä jossain vaiheessa päivittää tuo akku noihin nykyaikaisen lipoversioon, että meillä on noita 18650 kennoja jo ostettu tähän. Ja on tuo pistehitsas kone niille akuille, mutta se on tällä hetkellä vähän rikki, pitäisi korjata se. Se ja sitten vähän opiskella myös sen akkutyypin sielun elämä, että sitä saisi sen turvallisen, että sitä viittisi säilyttää tuolla varastossa tätä pyörää. Tällä on sen verran vähän tullut ajettu, että ei ole vielä jaksanut ruveta tuohon akun päivitykseen. Tuon työmatka kuitenkin melkein 20 kilometriä, niin se on kyllä sillä akullisella just töihin päässä ja päivällä kun latta, niin pääsee pois. Että se alkaa olla aika maksimiin niin kuin pelkällä sähköllä. Et sitten jos polet mukana, niin sittenhän sillä pääsee pitemmällekin, mutta pelkällä kaasulla kun ajaa, niin se on se 18 kilometriä aika maksimi, alkaa jo vähän pätkimmän kiihdytyksessä sitten ja tulee jännite häviä. Mutta on noin hintansa haukkunut, kun nämä muistaakseni maksoi 80 nämä 4 akkua ja vastaava sitten niitä lipoakkuja, niin se on ollut varmaan 500 ne silloinkin. Niin
Se oli tähän alkuun ihan hyvä ratkaisu tuo akkusysteemi. Onhan tuolla päässyt jo yli 1000 kilometriä, niin ei se ihan huono ollut. Ja nykyisin tämä ehkä enemmän käytän semmoiseen. Käyn tuossa lähiterassilla ja joskus kaupassa jäätelöllä semmoista fiilistelyä hyvillä kelillä. Mut käyn vähän testiajolla tuossa kahtomassa, miten se liikkuu. Tässä on se laillinen 25. Nyt on ykkösasento, niin se on nostaa 50 wattia tuossa. Kakkosasento on jo 250 ja kolmonen on jo 450, että nyt jo kulkee vähän turhankin kovasti. Jos laittaa nolla, niin sitä se ei avusta ollenkaan, se on niin kuin pyöräisyllä. Auttaa paljon. Jarrutkin alkaa mukavasti toimimaan vasta kovemmassa vauhdissa. Tähän 40 rikki nyt tuohon alamäkkiin. Se tuo jousitus rupeaa toimimaan hyvin vasta tuossa 30 jälkeen. Pitäisi vaihtaa vähän kevyempi jousiville siihen. On kuitenkin tällä takana, kun itse istut, niin se on aika kevyt tuo keula. Minä yhden kerran siihen tilasin löysennymmän jousen, mutta ei se vielä riittänyt. Se oli semmoinen arvio. Arvio, niin vielä olisi saanut löysempi ollut. Mutta tämmöinen peli tämä. Tämä on semmoisen huviajellu, kruissallu tehty. Että ei tämä niinku ajoasento ei ole mikään paras pitkille matkoille. Et silloin asuin tuossa kaupungissa, kun tämän rakensin, ja kaupunkikruissailun tämän niinku tein itselle silloin. Ja ei oikein nuo kaupalliset sähköpyörät innostunut, ja ei niitä silloin vielä hirveästi ollutkaan. Tämä oli tämä sähköpyöräbuumi vasta tulossa. Et siihen nähden olin vähän niinku etulinjassa tämän kanssa. Eikä varmasti tule samanlaista vastaan. Tuossa näettekin jo välissä vähän noita tekovaiheen kuvia, että ei tullut sen tarkemmin dokumentoittua tätä vielä silloin, että valokuvia lähinnä otin itselle muistiavuksi ja fiilistelykuvia eri vaiheista, mutta ei tullut sen ihmeemmin dokumentoittua. Me laitan tuohon loppuun vielä pari fiilistelypätkää tuolta tien päältä, mihin tämä niinku on tarkoitettu, että mukava tällä aina käydä iltakruissailulla. Varsinkin tälleen loppukesästä, kun alkaa olla lämpimiä elokuun öitä, niin pellot tuoksuu ja aurinko vielä paistaa ja lämmin on. Ja mukava fiilistellä ja niinku hiljainen. Mopolla ihan mukava ajella, mutta välillä ihan mukava, kun ei niinku pörisi. On vaan hiljaista. Tässä on hallivideo on jo kuvattu ja se on nyt tuossa editoinnissa, että eiköhän se tässä pikkuhiljaa tule sinne nettiin asti.
Mutta kiitos kun katsoit videon ja jos tykkäsit, niin laita peukku ja kanava tilaukseen, niin katsotaan mitä seuraavalla videolla keksittiin.